Täällä on jälkiä. Selkeästi pupun jälkiä ja nuo on koiran jälkiä sitten. Niin. Veera sieltä nuuskii niitä pupun jälkiä. On kyllä kaunis. Kaunis talvipäivä nyt. Ainut, että kylmähän täällä on. Ja minä en tiedä. Tuolla minä asun. Tämmöisen rytörajan takana. Rytörajan takana. Kyllä. Nyt kelepaa. Ulkoilla. Vaikka kuinka. Ja tulepa Veera tänne. Tule tänne. Tänne näin. Tänne. Näin. Tänne. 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 Taas korvat hukassa. Tänne näin. Tule. Mennäpä tänne. Olipas siinä jyrkkä tuo. Jyrkkämäki. Jyrkka. Noi, siitähän se tuli Veeruska. Pientä ulkoilua. Happihyppelyä. Paitsi etten hyppele. Tässäkin on nuo puputin kulkenut ihan tästä takkaa. Ja hän lähti siis nuuskimaan tämän jälkeen, mutta ei oikein ymmärrä, että mitä niillä pitää tehdä. Hyvä, ettei joo vaan liikaa tuota ajovienttiä. Pysyy vähän paremmin pihoillakin. Laitoin närhikameran tuossa etupihalla. Käväs kahtomassa, jos laittaisi vähän paremmin tuon koko jutun. Niin. There is nothing.